Nyt vihdoinkin sitten luova ala on piristynyt Suomessa ja se nähdään elinkeinona ja paljon mahdollisuuksia. Ja nyt sitten ollaan jo kehittämässä tätä asiaa täällä Jyväskylässä ja otetaan heti kärkeen uutinen. Eli täällä on ryhmä, joka on perustanut Suomen luova talous ry:n. Juuri perustamiskokous hetki sitten päättyy ja kynät kuivuu. Että meillä on upea porukka täällä Jyväskylässä, joka edustaa Suomen luovia aloja. On viihdetaiteilijoita, on Soul ry:tä, on tanssien järjestäjiä ja sitten suomalaisia radioita ja TV:tä ja niin poispäin. Tällaisella joukolla on tosiaan tänne kokoonnuttu. Suomen luova talous on siis tämä yhdistys ja siitä tämä toiminta sitten lähtee. Ja tässä paikalla nyt sitten Jyrki Härkönen, Soul ry:n puheenjohtaja, puumalaisen Ekipop-torista ja Matti Koironen, professori Jukka Lassila sitten Suomen yrityskehitys Oy:stä. Ja suoraan lähetykseen tervetuloa. Lähdetään tuota Matti Koirasesta liikkeelle, professori ja myöskin tämän ryhmän puheenjohtaja ja asian puolesta puhuja. Matti Koirinen, sä olet tutkinut tätä aineetonta taloutta. Mitkä mahdollisuudet sillä on Suomessa? No verrattuna siihen, miltä takamatkalta Suomi lähti esimerkiksi Ruotsiin verrattuna, niin erittäin paljon käyttämätöntä potentiaalia. Mutta se ei tapahdu itsestään, vaan pitää laittaa tietyt varusrakenteet kuntoon rahoituksen puolella ja ennen kaikkea ottaa kotimaiseen omistukseen paljon tämän alan tuotantoa ja myös tämän alan jakelukoneistoja, mielellään myös digitaaliset alustat. Mitä tuo aineeton talous euroina Suomessa, minkälaista eurosta me puhutaan? Se on vaikea kysymys vastata, mutta eräs arvio siltä osin, mikä liittyy luovaan talouteen, aineettomasta talosta, eli missä lähtökohtana on ihmisen luovuus ja sen avulla tehty tuotanto, niin siinä puhutaan noin 60 000 ihmisen työvoimasta ja 8-9 miljardin euron liikevaihdosta. Se antaa jonkunlaisen käsityksen. Tuo antaa kyllä ihan hyvän käsityksen, eli merkittävä työllistäjä tämä luova ala on. Sitä harvoin tulee tuolla tavalla ajatelleeksi, mutta että se, että Suomi on tosiaan jälkijunassa ja takamatkalta lähdetään, niin kuin Matti totesi. Kumpikin luku pitäisi kertoa kolmella, että ollaan samalla tasolla kuin Ruotsi. Näin tässä professori Matti Koironen ja Eki Puumalan otetaan heti tähän nyt seuraavaksi. Matti jo kertoo tässä lukuja ja nämä luvut on varmaan sinulle Eki hyvin tuttuja myöskin. Eli luova ala, sillä on suuret mahdollisuudet. Joo, kiitos kovasti ja mielenkiintoista nimenomaan, että tätä asiaa myös taltioidaan ja tehdään ihmisille tiedoksi. Ja nyt oli erinomaisen hienoa, että me saatiin näin hyvät ihmiset tänne paikalle. Nämä ihmiset tämän luovan talouden synnyttää. Ei niitä synnytä mitkään teoriat eikä väitteet eikä vertailut eikä muut. Ne syntyy ihmisten työstä ja siitä osaamisesta, mitä Suomessa on. Ja oli erittäin arvokasta, että Kimmo Aulake opetus- ja kulttuuriministeriöstä oli mukana ja samaten sitten Business Finlandin Olli Sinermä. Nyt me saadaan sitä kautta nyt hengitettyä tätä ilmaa. Kerrotaan heille, mitkä ovat meidän tarpeet ja ongelmat täällä ja yhtymäkohdat sit siihen, mitä me tehdään täällä. Ja jokainen keskittyy vain oman paremmuutensa kehittämiseen ja yhdistää voimiansa, niin me saadaan Suomeen sellainen ekotalous, jota tässä on kaivattu, jolla me kilpaillaan sitten paremmuudesta näiden ulkolaisten levyyhtiöiden kanssa ja pannaan heidätkin vähän juoksemaan kovempaa, tekemään parempaa palvelua meille. Näin yksinkertainen tämä malli on. Ja kun ministeriön edustaja oli mukana, niin mitäs meille luvattiin? Ei meille oikeasti vielä luvattu mitään, mutta Kimmo Aulakehän teki tiettäväksi, että 14 miljoonaa on tämmöistä rakennerahaa nyt tulossa jakoon ennen lomakausia. Ja uskoisin kuitenkin, että tässä on myös yhteistyötä tärkeää valtioneuvoston kanssa. Tämä vaikuttaa kaikkeen koko valtioneuvoston asioihin. Tämä on terveysvaikutteinen ja niin edelleen. Aika iso osa tälle porukalle kannattaa antaa nyt vastuuksi kasvattaa näitä omilta alueiltaan taloutta ja työllisyyttä. Ja me autetaan sitä kautta myöskin sitten näitä ministeriön ja Business Finlandin ihmisiä niin kuin löytämään ne oikeat kanavat, missä se raha tuottaa parhaiten. Heidän tehtävä on löytää ne, mistä raha kasvaa parhaiten. Täällä luovien alojen palaverissa Jyväskylässä tänään mukana myös Jyrki Härkönen,
edustat Soolo ry:tä, niin mitä tämä päivä on sinulle ja edustamallesi yhdistykselle antanut? No, nyt on saatu hyviä kontakteja ja nähty, että selkeästi on tarvetta ja myöskin meidän yhdistykselle löytyy niin kuin luontainen paikka tästä kuviosta. Meidän jäsenistöhän on pääsääntöisesti siis suomalaisia artisteja ja kapellimestareita ja solistisia muusikoita. Ja kaikilla on yhteinen päämäärä, että keikkoja pitäisi saada, levyjä pitäisi saada eteenpäin ja yleisöä ja näin päin pois. Ja meidän väkihän on niitä, jotka liikkuu sitten fyysisesti myöskin tuolla keikkapaikoilla. Eli leipää pitäisi saada ja vähän siihen leivän päälle vielä jotakin muutakin. No kyllä se on, ei kukaan ei ole toistaiseksi ainakaan valitella, että olisi niin kuin liikaa tulossa laskutettavaa. Että kyllä se näin menee, että varsinkin nyt nämä viimeiset pari vuotta on ollut meidän jäsenistölle todella haastavaa aikaa. Ja nyt pyritään siihen, että lähdetään oikein kunnon vauhdilla liikkeelle ja tavoitetaan yleisö ympäri Suomea. Jyrki Härkönen, Soolo ry puheenjohtaja, niin minkälaisiin tavoitteen nyt sitten ja minkälaisia terveisiä nyt tuonne Soolo ry:n jäsenille? No, terveisiä jäsenille ja toivotaan vielä uutta porukkaa lisää. Eli on huomattu nyt tässä pari viime vuoden aikana, että Suomessa on paljon hyviä artisteja ja jotka eivät toistaiseksi vielä kuulu Soolo ry:hyn. Ja meillä on myöskin niin kuin lyhykäisyydessä ajatus, että meidän yhdistyksellähän on kunniakas menneisyys ja loistava tulevaisuus ja minun homma on saada nämä yhteen. Näin, eli Soolo ry uuteen nousuun. No, täällä myöskin paikalla Jukka Lassila, Suomen yrityskehitys Oy:n toimitusjohtaja. Sinä edustat Jyväskylää. Joo, kyllä. Toki valtakunnallisesti ja kansainvälisestikin toimitaan. Ja tämä on ollut sinällään merkittävä joukko koolla ja vaikuttaa erittäin, erittäin lupavalta. Tässä on yhteistuumaisuutta olemassa, joka tunnetusti sitten vaikuttaa siihen, että saadaan jotain aikaiseksi. Luovat alat, se on todettu täällä tänäänkin monen suusta, että tosiaan takamatkalta lähdetään. Miten Jukka Lassila, sinä näet luovien alojen mahdollisuuden tämän päivän Suomessa? No, tässä on tosiaan tämä kansainvälinen kilpailu kova ja tässä pitää erityistoimia tehdä, että tämä niin kuin suomalainen sisältö ja tämmöinen liiketoiminta pääsee jälleen kehittymään. Mä uskon, että tässä on hyvä mahdollisuus ja tällä tavalla, jos yhteistuumi pystytään toimimaan, niin mä uskon, että rahoittajia tällainen asia kyllä erityisesti jatkossa tulee kiinnostamaan. Luovien alojen puolesta on monet puhuneet ja nyt sen merkitys varmaan ymmärretään entistä paremmin, mutta mistähän se johtuu, että luovien alojen sanotaan, että se arvo, se on odottanut nousua. Ehkä nyt tämän yhdistyksen myötä sitten alkaa uusi nousu. No kyllähän tässä varmasti on kysymys siitä, että tässä pitää monenlaista osaamista yhdistää ja löytää toisensa ja sitten tässä on vielä nämä digitaaliset mahdollisuudet ja haasteet, niin tässä kohdassa kysymys on, niin kuin, että pystytään yhdistämään nämä voimavarat, mitkä tässä nyt tänäänkin on ollut koolla. Eki Puumalaiselta, kun sä oot pitkällinen viihteen tekijä 50 vuotta, onko se niin, että tämä viihde on tavallaan, se on taloutta, mutta se on jostakin syystä ollut aliarvostettua tähän saakka? Niin, se on taloutta, joka rahoittaa itse itseänsä. Meillähän on kuluttajapotentiaalia valtavasti. Esimerkiksi plus 40 väestössä, niin uskoisin, että noin 300 miljardia on vapaata ostovoimaa, kun pannaan velat ja varat yhteen. Ja se kaikki on meidän käytössä. Mutta iso osa on, ja kun luodaan tarjontaa, niin syntyy kysyntää. Ja se vuorovaikutus pitää saada syntymään tavalla tai toisella muodossa ja toisessa, digitaalisessa ja vieläpä jopa fyysisessä. Yhteiskunnan tuki se on luoville aloille, niin ilmeisesti aika vähäistä, jopa voidaan puhua 0 eurosta. No, mä sanon, että kyllä yhteiskuntakin on tehnyt paljon töitä, mutta meillä on ollut niin kuin, aika kova haaste se, että kun nämä neuvottelee paremmin, kun nämä neuvottelee nämä isot toimijat, ulkolaiset toimijat jo EU-tasolla, ja ne lobbaa ne asiat ja koneistot toimimaan niin, että on miltei pakko tukea järjestelmää, jossa he saavat sen leijonan osan. Ja nyt yritetään sitä asiaa hiukan kammeta. Ei me haluta haastaa riitaa eikä vastakkainasettelua yhtään, vaan halutaan luoda kilpailutilanne, jolloin markkinat kasvaa ja panee myöskin tekemään sellaiset, voisiko sanoa laiskan pääoman, vähän enemmän töitä suomalaisten eteen. Ja sitä kautta tietysti ne on ihan tärkeitä elementtejä, nämä kansainväliset levyyhtiöt. Ja me voidaan hyvin hyötyä siitä, että me tehdään täällä aluskasvillisuus ja kaikki, jotka kelpaa kansainväliselle markkinoille, niin me voidaan sitten syöttää sitten heille ja tehdä tulonjakosopimuksia. Mutta tämmöinen malli, että suomalainen työ ja osaaminen vuotaa kokonaan ulkomaille, niin sehän on ihan absurdi. Se pitää murtaa. Tätä varten on nyt sitten perustettu tosiaankin Suomen luova talous -niminen yhdistys. Ja
Täytyy Eki onnitella sinuakin, olet ollut tässä taustalla aika kovasti ajamassa tätä asiaa. Kiitos, onnitellaan vaan kaikki toinen toisiamme ja sitä, että me saatiin tämä kasaan. Tämä on Suomen luova talous, SULT ry, helppo lausua, ääntää suomeksi. Kovasti me toimitaan nyt minusta oikeaan suuntaan ja toivottavasti nyt sit saadaan tämä viesti myöskin kuuntelijoille, päättäjille, sillä tavalla päättäjille. Me tarvitaan kaupan ketjun arvostusta, me tarvitaan mediakentän arvostusta ja me tarvitaan kuluttajan tietoisuutta. Tuossahan me on nähty nyt sitten, kun itänaapuri tiedottaa, millä tavalla tiedottaa, niin ihmisten mieli taipuu väärään, että jos epätotuus lähtee voitolle, että kaikki ovat menneet digitalisaatioon. Se on epätosi, se on taktinen totuus, jota on tehty vain sitä varten, että saadaan sitä suoratoistoa edistettyä, että on muka häpeällistä ostaa niin kuin jallulehti CD-levyä, että olet niin vanhanaikainen, mutta kun maaseutu on vielä niin vanhanaikainen ja eri kuluttajakunnat, esimerkiksi yli 50-vuotiaassa väestössä me nähdään Spotify-striimausluvut, ei siellä ole tämmöisen vanhan tanssimusiikin ja iskelman kuuntelijoita, ei edes Petrus Soderus saavuttanut digitaalisella jakelulla menestystä. Fyysisellä puolella se tuli.